istutaan tässä nyt Janita Lehtosen kanssa Huomenta vaan kaikille. Kymiringiltä. Ja nyt näiden aamukahvien teemana olisi tänään sitten Kymiringi. Eli jutellaan vähän siitä, että mitä Kymiring tarkoittaa, mitä MotoGP ensi vuodesta alkaen oikeasti meinaa, mitä on tehty, mitä tullaan tekemään ja mitä se tarkoittaa niin matkailuyrityksille ja muille yrityksille Kymiringin ympärillä. Eikö niin? Joo, joo. Ja mä oon tosiaan Janita Lehtonen Kymiringin pääsihteeri, että huomenta munkin puolesta teille kaikille siellä ruudun takana. Ja mä kerron tässä ensin vähän tuosta Kymiringistä ja sitten toi kollegani Petra Peltovako-Lahti Eventsistä kertoo tarkemmin siitä, että mikä on se niin kuin yleisöpuolen ja tapahtuman tuottamisen osuus tässä näissä meillä tapahtuvissa tapahtumissa. Et mun osuuteen kuuluu tämä Kymiringin esittely, että mistä ollaan lähdetty ja mitä ollaan tehty. Juurikin näin. Joo. Kymiring sai alkunsa 2007, kun Voikkaan tehdas siirtyi tuolta Kouvolan alueelta ja siellä tuli äkillinen rakennemuutos ja piti keksiä jotain niin kuin tilalle, että millä tämä työllisyyttä saadaan lisättyä ja elinkeinoelämää kasvatettua, ja siitä sai alkunsa silloin aikanaan Kymiringin taru. Ja tähän kokonaisuuteenhan kuuluu niin kuin ajoneuvoteollisuuden testaaminen ja kehittäminen ja kaikki muu semmoinen isompi kokonaisuus kuin mitä on Kymiring. Että se on niin kuin myöskin testaaminen. Alusta, että se ei ole pelkästään niin kuin urheilusuorittamispaikka. Että siellä on niin kuin paljon, paljon sellaisia mahdollisuuksia alueelle, mitä niin kuin meillä ei täällä päin aikaisemmin on ollut, mutta meillä olisi tosi hyvä pohja, varsinkin täällä Kymenlaaksossa, kun on teollisuusosaamista ja työvoimaa tarjolla. Niin se on se iso kokonaisuus, mihin on niin kuin tähdätty alun perin. Ja tämä moottoriurheilun osuus siinä on se, että sillä saadaan tämä markkinoinnillinen näkyvyys ympäri maailman. Että ei mikään ole ehkä yhtä tunnettua kuitenkaan kuin MotoGP ja Formula 1 ja niin kuin moottoriurheilusaralta. Kyllä, näin juuri. Ja sen takia tämä on tosi mielenkiintoinen keissi yleisesti, että tämä voi tarjota niin monelle muullekin paljon uudenlaista liiketoimintamahdollisuutta tai sitten taas niin kuin oman liiketoiminnan päälle uudenlaista toimintaa. Ja koulutusyhteistyötä tehdään tosi paljon eri koulutuslaitosten kanssa, ja tämä on yksi esimerkki siitä, miten Xankilla ollaan otettu näitä asioita huomioon ja pyritään valmistaa niin kuin tämä ympäröivä yhteiskunta myös mukaan näihin meillä tapahtuviin tapahtumiin. Juurikin näin. Ja ensimmäisenä haluaisin puhua vähän siitä, että kun monella on se mielikuva, että kehän kolmosen ulkopuolelle ei ole elämää, niin meidän näkövinkkelistä me ollaan todella helposti saavutettavissa, että meiltä on Helsinki suurin tien kautta lentokentälle 1,5 tuntia, meiltä on rautatieyhteys Helsingistä Pietariin, suoraan menee Kouvolan kautta siitä Allegro reilu 2 tuntia. Ja meillä on satamia, Kotka-Hamina tunnin matka, Vuosaari 1,5 tuntia. Että kyllä niin kuin meidän mielestä meidän saavutettavuus on äärimmäisen hyvällä tasolla ja hyvät kulkuyhteydet. Ja sen lisäksi, kun meidän näkövinkkelistä katsoo tätä koko maapalloa, niin me ollaankin yhtäkkiä lähempänä tuolla Kiinassa esimerkiksi Pekingissä ja Tokiossa kuin mitä keski-eurooppalaiset on. Mulla kävi just ranskalaisia tuossa matkanjärjestäjiä vieraana, ja he sanoivat, että he eivät ole ikinä ajatellut, että maapalloa voisi katsoa tältä kantilta, kun on Keski-Euroopasta, niin ajattelee, että he ovat kaiken keskellä, mutta että tämähän on ihan totta, että mehän ollaan tosi paljon lähempänä Aasiaa. Ja se, siihen niin kuin vielä toi Kouvolaksien 10 päivän junayhteys, niin se on ihan älyttömän nopea. Että kyllähän se tuo tosi paljon sitä mahdollisuutta tänne Suomeen sen lisäksi, että meillä on kaikki edellytykset kasvaa tässä vielä niin kuin ihan vertailukelpoiseksi tuonne Euroopan keskuksiin. Kyllä. Kuinka moni teistä on ajatellut, että käännetään maapalloa vähän tälleen toiseen suuntaan toisella tavalla, niin näyttää ihan erilaiselta just nämä niin kuin välimatkat. Niin. Että kyllähän meillä on, niin kuin, en nyt muista näitä lentotuntejakaan ulkoa, mutta kyllähän se tässä vastuullisuuden maailmassa, niin jos se pari tuntiakin matka lyhenee siitä, niin kyllä, se on jo pitkässä juoksussa aika paljon. Mennäänkö eteenpäin? Ja siinä kulkuyhteyksistä puheen ollen, niin meidän ympäröissähän on nyt tämä
Mä oon valtatie 12 Lahti-Kouvola välillä niin perusparannus käynnissä ja nyt tämä marraskuu pitäisi olla se päätös sitten tällekin projektille, että monta kuukautta ollaan siinä tieteiden välissä ajeltu ja tosi sujuvasti tämä on mennyt, mutta tämä vielä parantaa entisestään sitä saavutettavuutta ja niin ihmismassojen liikkumista sitten sillä tiellä. Ja voin sanoa, että kyllä on nimittäin reilusti liikennettä tuossa kun vieressä istuu, niin kyllä siinä ihan koko ajan autoa menee. Kyllä. Ja se tulee olemaan sitten kuitenkin tosi iso juttu siinä kohtaa, kun isot massat alkaa liikkumaan. Joo, niin, joo. Niin, et se on iso kokonaisuus, se logistiikan suunnittelu, että siinä pitää ne liikenneyhteydet miettiä jo aika paljon kauempaa, niin kun, että jos esimerkiksi Kotkasta haluaa Lahteen mennä, niin tai Haminasta tuolta, niin kannattaa miettiä joku muu reitti kuin valtatie 12 siinä päivänä, kun on MotoGP-osakilpailu, että voi olla, että siihen matkaan saa muuten varata jonkun tunnin. Niin pitäisi olla joku kyltti siellä, että käy ympäri että toista reittiä. Joo, joo. No sille oli esimerkiksi Aragonissa oli niin kuin järjestetty, että tota, sinnehän ei sellaisia mitään isoja teitä niin kuin rannikkoseudulta edes mene. Ne on sellaista vuoristotietä ja muuta, niin siellä oli siis ihan kymmeniä kilometriä aikaisemmin jo opasteita tiellä. Että jos olet menossa niin kuin Zaragozaan, niin meppä tästä liittymästä sitten tuonne suuntaan. Että sä vähän kiertää, mutta on taatus nopeampi kuin se, että et ohittaisit sen radan, että siellä on ruuhkaa. Kyllä. Ja helikopterilla valvottu kaikki, että mihin, mitkä tiet alkaa ruuhkautumaan, niin sieltä puretaan painetta sitten jo hyvissä ajoin ja ohjataan liikennettä muihin väyliin. Että kyllä se on tosi iso kokonaisuus, että miten se pitää niin kuin miettiä. Osaatko sanoa, että onko tällaisia mietitty vielä yhtään niin Kymeringin osalta siis niin kuin näin laajasti? Että on mietitty. Siis, tota, niin, tässä on tätä mietitty jo niin monta vuotta, että on aika monta asiaa jo aika pitkällekin mietitty. Kyllä, että et ei niitä ole niin kuin paperille vielä piirretty liikennemerkein. Niin, mutta, niin, tota, on, siis. On niitä niin kuin mietitty jo ja suunniteltu totta kai kaikkea, mitä niin kuin tapahtumiin liittyy. Että. Joo, kyllä. Ja siinä on meidän talousalue, minkä keskellä tämä Kymirinkin sijaitsee. Eli tota, siitä kun alkaa miettimään, niin meillä on kuitenkin aika paljon tätä väestöpohjaa jo ihan tässä meidän omalla alueella. Ja sitten kun laskee tuon Pietarin alueen, Pietarin talousalueen siihen mukaan, niin meitä on yhtäkkiä aika monta miljoonaa. Ja sitten niin tuossa äsken puhuttiin tästä pallon kääntämisestä. Niin se, että jos joku muu katsoo meidän sijaintia, niin ei ne katso, että meidän tapahtumissa kävisi Kouvolasta ja Lahdesta ja Kotkasta ja tota niin, Heinolasta ja Lappeenrannasta ihmiset, vaan kyllä ne katsoo, että no tämän kilpailun niin kuin kohdeyleisö tulee esimerkiksi meille niin tota, Pohjois-Euroopasta, tulee noista Pohjoismaista ja Pietarin alueelta. Ja miksei Moskovan alueeltakin, koska ei siellä ajata tämmöisiä. Että Sotsi on heidän niin kuin kotirata ja sinne on Moskovasta pidempi matka kuin mitä meille. Et ei se ole niin kuin poissuljettu ollenkaan. Et ei ole aavistustakaan siitä toistaiseksi, että paljon tuolta idästä päin on sitä väkeä tulossa. Mutta sen tiedän, että meillä oli esimerkiksi MotoGPn testipäivänä niin kymmenikunta moottoriurheilu- ja yhteiskuntatoimittajaa Pietarista ja Moskovasta, jotka on aika laajasti jakanut nyt sitä tietoa. Että vasta sain kuluneella viikolla niin pari tota artikkelia lähetettiin sieltä mulle, että miten ovat ottaneet. Että yksikin artikkeli oli monta sivua, missä oli Valtteri Bottas ja sitä myöten, että Kymirimillä sitten ajetaan. Ja tota, suoraan Google-kääntäjälle käännettynä, että oli kovasti niin kuin hehkutettu sitä, että miten niin kuin innokkaasti tänne olisi tota, niin, myös sieltä päin, että miten helppo on tulla ja vielä kun rajamuodollisuudet pystyy tuossa junassa matkan aikana niin kuin suorittamaan, niin että se on ihan niin kuin päivämatkanakin toimii heille. Kyllä. Ja kuulostaa siltä, että sieltä saattaa tulla yllättävän paljonkin väkeä. Joo, kyllä. Se on ihan mahtavaa. Niin. Ja, tota, ja heillähän ei tätä MotoGP-osakilpailua koskaan ollut myöskään, että tota, ei ole missään Pohjoismaissa eikä Baltiassa niin tota, FIMin ykkösen luokiteltua rataa, että missä pystyisi näitä ajamaan ja järjestämään. Että kyllä se on niin kuin koko meidän pohjoisen pallonpuoliskon niin sanotusti tämän Pohjois-Euroopan niin kuin yhteinen kotikisa kaikille. Että, että tutkimusten mukaan niin se välimatka, minkä yksi MotoGP-kisaturisti on valmis kulkemaan tai keskimäärin kulkea, niin on 270 kilometriä niin kuin siihen kisapaikalle. Että se on se haarukka, mistä niin kuin miettii, että majoitukset ja palvelut ja muut, niin pitää varautua, että se on se keskiverto. Niin, niinpä. Eli se on ihan hyvin kattaa tämän ympäristön kyllä niin kuin tuon kartan mukaakin. Joo, katsoa, että ei
ei se ole pelkästään se Kouvolan Iitin ympäristö, vaan niin ajatella, että kannattaa aina miettiä se laaja kokonaisuus siinä, että mihin kannattaa varautua. Että meillä on kuitenkin, tästä on niin helppo toi junayhteys joka puolelle, että se niin kuin toimii ihan niin kuin päivämatkana, että vaikka ajaisi työksi kotiin ja tulisi taas seuraavana aamuna takaisin sitten, niin se on ihan mahdollista. Kyllä. Oliko se kilometrimäärä, siis tarkoittiko se, niin kun miettii ajallisesti, se vaihtelee aina sen mukaan, että millä kulkee. Että autolla kun meet, niin voi mennä tästäkin Turkuun 4 tuntia verrattuna sitten taas, että meet junalla. Muistatko yhtään, että oliko se... Ei siinä ollut mitään mainintaa, mutta niin kuin sen voin sanoa, että ihan tuosta Arkonin kisasta esimerkiksi, niin sinne ei mene julkisia kulkuneuvoja, sinne ei niin kuin juna mene lähelle, että ei sinne pääse junalla. Niin just. Kyllä. Että kai se on laskettu sitten niin kuin yleisesti ottaen. Niin. Tässä kohtaa, kun miettii sitten sijaintina, niin Kimi-Ringiä, niin varmaan voi ulottua myös ehkä vähänkin pidemmälle, jos miettii, että pääsee junallakin tosi nopeasti kulkee yhden Suomen. Kyllä mä oon ainakin näitä majoitusyrittäjiltä kuullut, että kyllä se on ihan niin kuin Australia ja Amerikkaa saakka, niin kuin, että käytännössä ihan mistä tahansa saattaa niin turisteja tulla. Me ollaan ensimmäistä kertaa mukana, niin se ei ole herättää niin kuin kiinnostusta tosi kovasti, että minkälainen tämä tulee olemaan. Tämä on nyt uusi rata, se on niin kuin yksi tosi iso asia siinä, että tullaan katsomaan, että minkälainen on niin kuin ihan täysin uusi, että ei ole ihan lähivuosien aikana tässä Euroopassakaan näitä ratoja rakenneltu. Että... Mitä uudenlaista on keksitty sinne ympäristöön, muuta. Hei, tässä välissä sen verran heitän, että laittakaa kysymyksiä tuonne chattiin, jos tulee yhtään mitään, niin mä tässä välitän sitten Janitalle saman tien niitä tulemaan. Että varmasti herää kysymyksiä ihan jokaiselle. Meillä on tosi hyvin osallistuja tässä näin, voisi kuvitella, että jotain kysymystäkin tulee. Ja siinä on tarkemmin ottaen meidän Kymiringin alue. Se on 180 hehtaaria kaikkinensa ja siinä on varmaan suurimmalle osalle ihmisistä tuttu rakennus vieressä, eli Helsingin Olympiastadion. Et se antaa vähän mittakaavaa siitä, että minkä kokoisesta alueesta on kyse. Tuohon keskialueelle jää sellainen 15 hehtaaria tapahtumakenttää. Et se on esimerkiksi se alue, missä tulee se MXGP, eli motocrossin MM-osakilpailu tullaan ajamaan tuossa keskialueella. Sen lisäksi siihen tulee rallycross-rata integroituna tuohon asfalttirataan ja sitten speedway-rata. Ja sitten jos siellä järjestetään jotain muita tapahtumia, kuten konsertteja tai muuta, mitä sinne on niin kuin paljonkin ajateltu, niin se on helppo muuntaa siitä taas. Että eihän se ole crossiradan rakentamisessa muuta kuin hiekkaa, mitä siirrellään paikasta toiseen, että kaikki muu niin kuin on rakennettua sitten erilaisia siltoja ja muita, mitkä tehdään niin kuin tapahtumaan, että muuten se on niin kuin avoin kenttä, avoin pelikenttä, mihin on mahdollisuus tehdä sitten ihan mitä vaan. Sitten meillä on tuolla varikkorakennuksen takana sellainen 8 hehtaaria asfaltoitua kenttää, mikä on niin kuin varikkoaluetta, mutta se mahdollistaa sitten myös erilaisten messujen ja muiden tapahtumien, mitkä vaatii paljon tilaa ympärille, niin järjestämisen ja sen lisäksi ne on kiinteisyhteydessä toisiinsa niin, että jos tuosta tapahtumakentällä esimerkiksi on joku suurkonsertti, mikä vaatii sen 60 rekkaa, niin ne voidaan ajaa tuonne asfalttialueelle ne kaikki backstaket ja hospitalitit ja muut, että ne ei vie siltä yleisöalueelta sitä tilaa. Niinpä, kyllä. Mahdollisuuksia on paljon, että ei tarvitse muuta kuin laittaa aivonystyrät toimivaa ja laittaa korvan taakse miettimään, että kun järjestää jonkunlaista tai on kuulee jostain mahdollisuuksia järjestää erityyppistä, niin tässä on oikeasti niin, että hyvät puitteet isoillekin esiintyjille, jos miettii, niin konsertteja ja muuta. Et ensi kesänä ei vielä tämmöistä sen suurempaa konserttia, eiköhän noin maailman tähdetkin on myyty. Kyllä, myyty jo ensi kesän osalta, mutta siellä on meillä yhteistyökumppani Lahti Events, joka näitä tapahtumia hakee, ja yhtään en nyt osaa sanoa, että mitä kaikkea kivaa sinne on vielä joskus tulossa. Niin, ehkä Petra osaa sitä valottaessa. Niin, mennään vaan. Yritetään mennä reippaasti, niin ehtii Petrakin sitten vielä. Joo, eli tässä on nyt eritelty sitten vielä tarkemmin sitä, että mikä on tämä meidän toiminnot, mitä sinne on niin kuin suunniteltu. Ja tässä painotan sitä, että Kymiring rakentaa ainoastaan tuon varikkorakennuksen ja tuon GP-radan ja tietysti nuo moottoriurheilusuorituspaikat.
mutta kaikki muu, niin kuin mitä siellä on hotelleja ja muuta näkyvissä, niin ne on sitten ulkoisten operaattoreiden toimesta sinne, että meillä on tonttialuetta myynnissä, mutta muuten niin kuin me ei niitä rakenneta. Että se on alusta, mihin on mahdollisuus tulla toteuttamaan omaa liiketoimintaa. Siinä on vähän tarkempaa tietoa sitten tuosta GP-radasta, eli se on vajaa 4,6 kilometriä pitkä. Meillä on Euroopan pisin suora, se on 1,2 kilometriä, että on ihan lupa odottaa kunnon vauhtia siellä. Sitten tavaraiselta. Joo, radan leveys on sellainen 12-15 metriä. Ja korkeusero on sellainen 22-23 metriä, eli se on hyvin vaihtelevaa se maasto. Se tekee sen, että siinä on niin kuin toi ensimmäinen osuus tuolta varikon edestä, kun on lähtösuora, niin sieltä lähdetään, niin ensimmäinen osuus on nopea ja aika niin sanotusti suoraa loivaa mutkaa, mutta sitten kun lähdetään tuonne takasuoran päädystä tuonne kiharaiselle osuudelle, niin siellä on, mennään ylös, mennään alas ja se on teknistä ja fyysistä. Että siellä on paljon mutkia, paljon kallistuksia ja se on tosi vaativa osuus. Joo. Se on hyvä. On mietitty vähän erityyppistä ilmeisesti tässäkin nyt ratkaisuna, niin kuulostaa ainakin siltä. Joo, siis lähtökohtaisestihan se on paljon suunniteltu sen mukaan, että mitä pinnanmuodot menee, mitä sieltä alta löytyy, että mihin se on järkevä tehdä, mutta sitten toisekseen niin tänä päivänä turvallisuus on se ykkösasia. Että kyllä tämä rata on suunniteltu ja toteutettu myös niin, että missä on Finin sekä FIAN että Dornan kaverit ollut turvallisuuspuolelta mukana ja ihan niin kuin tarkastanut sen. Ja esimerkiksi viime kesänä, niin heinäkuun ensimmäinen päivä meillä oli viimeksi tarkastus ennen näitä MotoGP-testejä, niin silloin vielä yhtä mutkaa, niin kuin tuosta viimeistä mutkaa, niin tiukennettiin, että siitä saatiin hitaampi. Okay, niin se on ihan niin kuin tehty sen mukaan, mitä niin kuin meiltä on toiveita ja vaatimuksia esitetty. Että. Niinhän se pitää mennäkin, että aluksi tehdään heti niin kuin viimeisen päälle. Joo, eikä niitä luokituksia saa, jos ei niitä niin kuin ohjeisteta. Onko paljon ollut ratoja, mitkä vaatii paljon muutoksia nyt näiden uusien säännöstenkin takia, niin onko ollut isojakin projekteja ja lähteä muuttamaan olemassa? No siis sen verran tiedän, että ympäristöasiat on ehkä se suurin, niin kuin minkä takia tarvii näitä muuttaa. Ja sen takia aika moni rata varmaan kokee pienen, että en tiedä, että onko ne enää sitten kauhean kannattavia, koska investointien määrät olisi niin suuria siinä, että ne saisi niin kuin vastaamaan tämän päivän ympäristövaatimuksiin. Ja sittenhän niitä luokituksia ei saa, jos ei ole asiat niin kuin ne pitää olla. Kyllä. Mennään eteenpäin. Ja siinä on tosiaan sitten sitä, puhuin, että meillä on niin kuin tonttialuetta myynnissä, että Kymirin on eräänlainen kiinteistöbisnes niin sanotusti, että meille ei tule kuin tuo varikkorakennus ja kaikki muut ulkoistetaan. Siinä on vähän tonttijaottelua alustavasti, ja meillä on 135 kerrosneliö muistaakseni siellä kaavoitettua aluetta, että sinne mahtuu kyllä sitten, jos jonkinnäköistä ytinkiä laittamaan. Jos on liiketoimintaidea ja muuta, niin reippaasti yhteyttä. Ja siinä on sitten eritelty vähän näitä moottoriurheilun lajeja, ja niistä kerron kohta tuosta MotoGP:stä vähän tarkemmin, koska tässä nyt päivän agendalla se MotoGP:kin on nostettu esille, mutta painotan sitä, että se ei suinkaan ole se ainut tapahtuma, mitä meillä on, että niitä on eri kokoisia, että tämä on vaan nyt se isoin, mikä on ehkä sen takia niin kuin nostettu myöskin aika suuren huomion keskelle, mutta se on isoin ja ensimmäinen tällainen kansainvälinen suurtapahtuma, mutta sen jälkeenhän meillä on elokuussa sitten tämä MXGP, mihin varmaan sellainen 30-40 000 ihmistä on ihan odotettavissa, ettei sekään ihan pieni tapahtuma ole kuitenkaan. Sitten on erilaisia kansallisia kilpailuja ja muuta, että meillä ei vielä ole ihan AKK-kilpailukalenteria julkaistu, että en nyt pysty sanoa, että mitä esimerkiksi autopuolelta meille on tulossa, mutta ja pikkusen tietysti meillä on aika kiire aikataulu myöskin rakentaa siellä, että ei voi ihan alkukesää, että huhtikuusta ei vielä tänä vuonna aloiteta kautta, että kyllä se menee aika lähelle sinne keskikesää kuitenkin ennen kuin pystytään niin kuin sillä tavalla mitään kilpailun järjestämään. Aivan. Ja.
Ja siinä on vielä alustavaa suunnitelmaa siitä, minkälainen se on se MXGP-rata tuonne keskustaan tulossa. Siinä on Speedway-rata vieressä, näkyy rallycross-radan suunnitelmat, varikkoalueen siellä on laitettu, mihin tulee esimerkiksi MotoGPn osalta niin TV-ryhmän alue ja mihin tulee sitten parkkipaikat toimitsijoille ja mihin tulee medical centerit ja helikopterikentät ja muuta. Mutta ehkä se, mikä yleisö kiinnostaa tässä, niin on että tuossa on noi siniset alueet yleiskatsomoa, vihreät alueet on sitten noita istumakatsomoita ja katsomoiden takana olevat vaaleanpunaiset alueet on sitten niitä kaupallisia alueita, mitkä on sitten Dornan hallinnassa. Eli nämä on niitä radan sisäpuolelle tulevia alueita, mihin ei niin kuin sitten tavallaan, että me ei voida niitä ottaa sinne, vaan ne niin kuin pitää neuvotella sitten sen promoottorin kanssa. Ja. Ja tässä tapauksessa toi Lahti Events edustaa sitä, sitä puolta, että et sinne kannattaa sitten olla yhteydessä, jos jotain semmoista ideaa tulee, mutta että nämä on niin kuin lähinnä sitä, että siellä on kuljettajien fanimyyntiä ja muuta, että sitten nämä ei ole välttämättä niitä alueita, mihin niin kuin niitä lakukojuja esimerkiksi tai muuta tulee. Että. Hyvä. Mutta että kannattaa olla yhteydessä ja kysyä tarkemmin sitten. Kyllä. Ja siinä on vähän tästä MotoGPstä, lähdetään nyt miettimään sitä, että siinä on maailman 10 seuratuinta urheilulajia ja siinä on niin kuin ensimmäisenä aika hirveällä miljoona määrällä noita seuraajia sosiaalisen median kanavissa on jalkapallo. Sitten siellä on noita jenkkilajeja ja sitten siellä on kriketti, mitä pelataan jossain Intiassa ja muuta. Mm-hmm. Ne on isoja. Mutta seuraavaksi tulee sitten MotoGP ja ei siellä niinku esimerkiksi formulaa näy. Kyllä, kyllä se on mielenkiintoista. Niinku, mielenkiintoista, että se on oikeasti niinku maailmalla. Niin se ei Suomessa meillä ole niin tunnettu, mutta kyllä se tuolla maailmalla on niin kuin tosi tunnettua. Mennään vaan eteenpäin. Siinä on vähän tarkemmin seuraavassa sitten. Niinhän se menee muutenkin, kun miettii vaikka urheilulajeja, niin jääkiekko on Suomessa ja suosittaisi taas niin kuin jalkapallon yleensä. Ja siinä on vielä sitten eritelty, mitä niin kuin kannattaa miettiä, että jos niin kuin tekee sitä sisältöä sinne sosiaalisen median kanaviin omista asioista ja haluaa sen jollain tavalla niin kuin saada näin MotoGP-yleisön tietoisuuteen, niin ihan se käyttäjä segmentti tai profilointi, miten se nyt ikinä sit jaotteleekaan, niin on se, että aika nuoret ihmiset on niin kuin MotoGP-faneja keskimääräisesti. Mikä tarkoittaa, että heillä on esimerkiksi 28 miljoonaa niin kuin milleniaalia seuraamassa heidän kanaviaan. Ja se on niin kuin se on se aika potentiaalinen kohderyhmä siellä sitten kyllä, että kelle sitä sisältöä kannattaa tuottaa. Ja siinä on noita tavoitettavuuslukuja, nämä on jo aika vanhoja, muistaakseni 2018 vuodelta, milloin on ollut 19 osakilpailua, ja paikan päällä on käynyt seuraamassa 2,9 miljoonaa katsojaa. Mikä tarkoittaa, seuraavassa diassa voi katsoa niitä tarkemmin, tarkoittaa sitä, ei ollutkaan tämä dia, siinä on vertailtu sitä MotoGP-näkyvyyttä näihin muihin maailman tämmöisiin moottoriurheilulajeihin. Ja siellä meillä on Suomessa esimerkiksi tuo VRC aika iso juttu, kun on Nesteralli, mutta että siinäkin maailmanlaajuisesti katsojat jää vähän niin kuin aika paljon vajaaksi siitä, mitä ne on MotoGP:ssä. Mutta että niistä katsojista sen verran siis, että ne on niin alle 35-vuotiaita, niistä sellainen 70% on niin kuin miehiä tänä päivänä. Ja kovasti yritetään saada perheitä ja myöskin naisia sitten mukaan, että siitäkin semmoinen niin kuin enemmän perhekeskeinen vapaa-aika on kaikilla kortilla, niin myös se, että ne perheet saadaan ja ystävät sitten kaikki mukaan siihen niin kuin katsojiin. Keskimäärin sellaisessa 4 hengen porukassa tullaan katsomaan kilpailua. Ja sitoutuneisuus näissä faneissa on niin kuin tosi hyvällä prosentilla. Eli tuommoinen 93% on sitä mieltä, että jos tapahtuma onnistuu ja jos heillä on hyvä olla siinä, niin tulee ihan varmasti uudestaan. Et se kannattaa kyllä miettiä, että se ei ole pelkästään niin kuin itse kisa
kisan niin kuin tehtävä pitää se yleisö tyytyväisenä, vaan nimenomaan se, että millä se saadaan viihtymään myös siellä kisan ulkopuolella. Että se kilpailu tarjoaa sen viihteen heille kyllä, mutta mitä se muu on sen kilpailun ympärillä. Ja tässä tullaan oikeastaan siihen, mitä sun aikaisemmin juteltu, niin. Että tavallaan se asiakaspalvelun merkitys ja tavallaan se, että miten palvelu sujuu siinä myös siinä ympärillä. Niin, niin. Se kaikki on kuitenkin osa sitä kokonaisuutta, että se ei ole pelkästään se itse kisa, vaan se fiilis tulee siitä koko kokonaisuudesta, miten se on toiminut. Ja siinä kohtaa on kyllä tosi tärkeää, että ne palvelut on niin kuin viimeisen päälle kyllä niin kuin mietitty. Että vinkkinä, että Thaimaa valittiin viime vuoden parhaaksi kisapaikaksi siitä syystä, että siellä oli niin vastaanottavainen ja ystävällinen niin kuin henkilökunta ihan joka paikassa, että ne oli kaikki niin älyttömän onnellisia, kun ne sai tällaisen tapahtuman sinne, että se välittyi niin hyvin myös tälle kisaorganisaatiolle, kaikille kuljettajille, tiimeille ja myös niille yleisölle. Niinpä. Ja sitten siellä oli niinku järjestetty tosi paljon sitä oheisohjelmaa, että ne niinku koki olevansa tosi lämpimästi tervetulleita. Niinpä. Ja niillä oli koko ajan sellainen hyvä fiilis, ja paikallista kulttuuria ja maankulttuuria tuotiin esiin paljon ja järjestettiin erilaisia tai nyrkkeily otteluita ja muita siihen sitten niin, oheen, että se ei tarvitse olla pelkästään sitä moottoriurheilua, että niillä saa sen yleisön viihtymään tuommoisissa tapahtumissa ja varsinkin tapahtuman ulkopuolella sitten. Että. Kyllä. Ja mitä äsken puhuit siitä, että on milleniaaleja on suurin osa kuitenkin seuraajista, niin siinä tullaan sitten ehkä siihen digiorientoituneisuuteen niin. myös, että mikä se on se oikeasti, se tapa sitten markkinoida, se on oikeasti siinä kohtaa, sitten se on verkossa, se on digissä, se on somessa ja eri kanavissa. Sitä täytyy sanoa, että MotoGP:llähän on niin kuin oma TV-tuotanto, että he ei käytä niin kuin mitään missään paikallisia, vaan he tuovat sen koko oman TV-produktion mukanaan. Ja heillä on niin kuin sellainen 9 ja mitähän se oli, mä en muista sitä lukua ulkoa, mutta noin 430 miljoonaa päätettä, mihin se lähetetään, se niin kuin kisalähetys. Ja jokaisessa lähetyksestä me niin kuin näytetään myös sitä ympäröivää yhteiskuntaa, että sitä kuvataan niin kuin dronilla ja helikoptereilla ja maasta käsin ja muuta, ja näytetään niitä maisemia, näytetään niitä, että kannattaa niin kuin miettiä, että se ympäristö on myös kunnossa sitten, ja että mitä täällä meidän alueellakin on semmoista, että mitä halutaan maailmalle välittää, koska kyllähän se, eihän he sitä tiedä, he tulevat tänne, ja meiltä joku kertoo, että käyväs tuolla, käyväs katsoisi nämä paikat ja muuta, että että kyllä se yhteistyössä tehdään sitten myös niin, että saadaan se välitettyä sen kuva maailmalle, että minkälaista meillä täällä on ja miten kaunista on. Niinpä, juuri se. Että ei se ole pelkästään, että kyllä ihmiset on nähnyt ratoja ennenkin, mutta se, että ei ole nähnyt välttämättä sitä suomalaista luontoa ja kaikkea muuta sen radan ympärillä ihan sillä silmällä, että mitä tämän myötä saadaan näkymään. Onko tässä nyt, kun meillä on tullut kysymys, onko tämä nyt Petralle parempi vai sulle, mutta voiko radan ulkopuolella operoivat yritykset, esimerkiksi majoitusyritykset, käyttää MotoGP-nimeä omien palveluiden yhteydessä? Ja jatkokysymys, onko mukana oleville yrityksille jaettavaa markkinointimateriaalia? No sen tiedän ihan melko tarkkaan, että MotoGP-logoa ei käytetä missään omissa tarkoituksissaan ilman seuraamuksia, että se ei valitettavasti ole mahdollista, että siitä sitten, jos haluaa näin tällaisen yhteistyösopimuksen tehdä, niin sitten vaan vaikka meihin yhteyttä, ja minä voin sitten välittää sinne Dornalle tämän viestin siitä tai yhdistää ihmiset, mutta niin kuin näin että IPR suojattu, että en lähtisi itse niin kuin missään nimessä sitä. Kokeilee kepillä jäätä, kun niin. Ja sitten mikä se olisi toinen? Markkinointimateriaali, niin itse asiassa nämä on kaikki, mitä mullakin näissä joissa on, niin nämä on Dornan materiaalia, että mulla näihin on käyttöoikeus, mutta en saa myöskään julkisesti jakaa näitä missään, että nämä on vaan niin kuin esimerkkejä näytettäväksi, mutta ei ole tämmöistä materiaalia. Et sitten Petran kanssa voi miettiä sitä, että mikä se on se niin kuin just alueen yrityksille, että tuleeko tehdäkö yhdessä jotain vai tuleeko, että tehdäkö niitä elinkeinoyhtiöiden kanssa yhdessä vai tehdäkö jollain muulla konseptilla sitten näitä tämmöistä markkinointimateriaalia, mutta kyllä, hyvä. Siinä ei oikeastaan enää mun asiat alkaa olla käsitelty, ja voin sitten, jos Petran kohdalla tulee vielä jotain täydennettävää, niin siinä sitten osallistua, mutta siinä on vaan ihan esimerkki kuva, minkälaista on katsomossa, että panit on
uskollisia. Ja ne saattaa niin kuin tietyn kuljettajan perässä kulkea ympäri maailman sitten katsomassa kisoja, ja niitä saattaa tulla niin kuin useita tuhansia sitten tietyn kuljettajan. Esimerkiksi Valentino Rossi on niin suosittu, että kyllä hänen niin kuin fani niin kuin porukkaa kuuluu jo varmaan 10-20 000 ihmistä ainakin, jotka seuraa joka paikkaa sitä. Että, se kannattaa myös huomioida sitten, että en ole koskaan kuullut, että näillä mitään niin kuin sanomista keskenään olisi näillä niin kuin faneilla. Mutta että se, että jos haluaa esimerkiksi profiloitua jotenkin johonkin tiettyyn merkkiin tai kuljettajan tai muuta, niin, kyllä siinäkin on ehkä ideaa sitten, että jos haluaa niin kuin jollain tavalla kyllä. tuoda sille esille sitä esimerkiksi ravintoloissa tai kuppiloissa tai muuta. Että... Niin, ottaa sen tietyn teeman siihen. Niin, niin. Vähän niin kuin jalkapalloille jollakin on omat kannattajansa omissa pupeissaan. Tosiaan niin kuin se, mikä mulla on kokemus, niin ei ole koskaan ollut mitään niin kuin häiriöä keskenään näistä. Että vaikka isot massat on liikkeellä, niin kaikki on kavereita keskenään. Ei ole samanlaista kuin jalkapalloporukassa. Ei ole. Ja sitten niin muutenkin niin kuin se että hyvin sellaista sosiaalista ja sellaista niin kuin yhteisöllistä on tämä moottoriurheilu. Hyvä fiiliksen. Joo. Ja moottoripyöriä tulee tosi paljon, että se kannattaa muistaa, että, he on niin kuin tunnetusti olen kuullut paljon juttua siitä, että hyvin yhteisöllistä porukkaa, että, tulee toimeen kyllä. Kyllä. Ja sitten vielä viimeinen slaidi siitä, missä on mun yhteystiedot ja kiitokset kaikille. Ja siinä on meidän radasta pari kuvaa viime syksyltä otettu. Ja semmoista siellä puuhaillaan. Ja kyllä. Sitten jos Kymiringin liittyen haluatte jos jotain kysyä tai olla yhteydessä, niin tuosta voi ottaa nuo yhteystiedot. Ja... Ehdottomasti yhteyttä sitten Janitaan, jos tulee yhtään mitään tähän liittyen. Kiitos ihan älyttömästi, kun tulit meille kertomaan. Saadaan tosiaan niin varmaan paremminkin laajemmallekin porukalle tätä tietoa nyt, kun saadaan tämän webinaarin muodossa nauhoitettuakin vielä, niin pääsee porukka katsomaan sitten myöhemminkin. Eli mä oon Peltovan Petra ja toimin itse asiassa... Tähän päivään saakka on toiminut Kokolahti Oy:n, eli tapahtumayhtiö Kokolahden viestintä- ja markkinointijohtajana, ja sitten vastaan lipunmyynnistä ja yritysyhteistyöstä. Ja nyt sitten, kun Lahti Events on Kokolahden tytäryhtiö, niin sitä kautta on nyt sitten siirtymässä tähän nimenomaan MotoGP:n markkinointiin mukaan. Eli vastaan sitten meidän puolelta siitä, sekä sitten lipun myynnistä. Ja tässä lyhykäisyydessään näin. Ja mä rakensin mahdollisimman semmoisen yksinkertaisen esityksen siltä pohjalta, että mitä mä ajattelen, että mitä alueen yrittäjät ja alueella toimijat haluaisi tietää ja mikä on heille tärkeää. Niin mä voisin tässä ekassa slaidissa, jos se siirtyy, hetkinen, miten tämä nyt vaihtuu sitten? Miten mä saanko mä itse siirrettyä täältä? Saatko toimia ihan siinä omalla koneen nuolella tai sitten siinä alhaalla on nuolet? Tossa, joo, nyt mä näen. Joo, nyt se meni. Hyvä, joo, jes. Tuossa on vaan toi kameran kuva on päällä, niin sen takia vähän... Häiriköikö se sua? Ei, kyllä se toimii ihan hyvin. Joo, nyt kun mä tiedän, niin nyt on ok. Joo, eli noin Lahti Events Oy:n Lahden kaupungin 100-prosenttisesti omistava tapahtumayhtiö, jonka siirtyi tuossa parisen vuotta sitten Lahti-regionilta Kokolahden tytäryhtiöksi. Ja oikeastaan Kokolahti on paremmin tunnettu brändeistään Sibelius-talo ja Lahden messut. Eli tämä Kokolahti Oy on tämmöinen taustaorganisaatio näiden eri tapahtumatalojen takana. Ja Lahti Events Oy:n juurethan on tuolla suurtapahtumissa, nimenomaan hiihtotapahtumissa, mutta siitä ollaan lähdetty nyt laajentamaan muihin urheilusuurtapahtumiin, ja tästä nyt tämä meidän yhteistyö Kymiringin kanssa on hyvä esimerkki. Ja tässä meillä on tosi suuri etu siitä, että me pystytään tosi kattavasti tekemään ja tuottamaan tapahtumia. Ja tässä on muun muassa Lahti Eventsin palveluita, mitä me tarjotaan. Mä ihan tosi pikaisesti näytän tämän slaidin, eli hahmottuu vähän se, että missä mittakaavassa me näitä tapahtumia tehdään. Suomessa ei ole yhtään tapahtumayhtiötä, joka tekisi näin laajasti konserteista suurtapahtumiin. Siis puhun nyt ihan tämmöisistä salikonserteista, niin sitten taas suurtapahtumiin. Että
Et siinä mielessä meillä on aika kattava osaaminen tässä. Nyt kun puhutaan sitten Lahti Eventsin ja Kymiringin yhteistyöstä, niin me ollaan tällä hetkellä sovittu kahdesta isosta tapahtumasta ensi vuodelle. Eli MotoGP-kisa, missä tässä nyt on puhuttukin, niin sen tarkka päivämäärä on 10.–12.7. Ja siinä meillä on tämmöinen kolmen toimijan yhteistyö, mikä on tosi tiivistä, eli Kymiring, sitten Lahti Events ja sitten tietysti Dorna Sports, joka omistaa itse asiassa nämä kilpailu- ja mediaoikeudet. Ja me kolme hyvässä tiiviissä yhteistyössä sitten näitä kisoja järjestetään. Sitten toinen isompi tapahtuma, jossa ollaan sopimustilassa, niin on MXGP, ja se on sitten elokuun tuossa loppupuolella. Ja siinä sitten kolmantena osapuolena on Ustream. Ja me ollaan vähän jo harjoiteltu tätä meidän yhteistyötä silloin, kun oli noin viime elokuussa oli testiajot, niin vähän kokeiltiin, että miten tämä homma sujuu. Ja hyvinhän se sujuu, ja siitä saatiin tosi paljon oppia, että pitää kuitenkin muistaa, että yleensä testiajoihin ei myydä lippuja, mutta me myytiin, koska me haluttiin testata myös sitä puolta, ja kysymyksessä oli kuitenkin maanantai, tiistai, ja maanantaina sato vettä, niin silti me saatiin 8000 lippua myytyä, mikä kyllä ihan oli meille kelpo suoritus. Tässä testiajan osalta huomattiin myös se tärkeys, että kuinka tärkeä on tämä meidän tiivis viestintäyhteistyö alueen toimijoiden kanssa, että esimerkiksi ei pelkästään kisaturistit, mutta myöskin nämä kisadelegaatiot niin käsittää monia satoja, tuhansia, jopa tuhansia ihmisiä, joille sitten ympäristö tarjoaa erilaisia palveluja jopa semmoiseen ei niin totuttuun kellonaikaan, niin, mutta tähän sitten varmaan palataan vielä myöhemmin, mutta että siellä on valtava potentiaali tehdä sitä kauppaa. Sitten vähän meidän vastuualueista ja tehtävänjaosta halusin tässä puhua. Eli kun meillä on nyt nämä kisat, niin meillä on aika selkeä työjako siitä, että mikä kuuluu ratayhtiölle, mikä kuuluu Dorna Sportsille ja sitten mikä kuuluu meille. Ja lyhykäisyydessään voisi luetella näin, että meidän puolesta hyvin tiiviissä yhteistyössä ratayhtiön kanssa niin me suunnitellaan sitä tapahtuma-aluetta ja sen toteutusta. Siinä on tosi tärkeä tämä yhteistyö. Ja nyt puhun tapahtuma-alueesta, en kisa-alueesta, vaan siitä, mä itse käytän jopa sanaa hurlumhei-alueesta, eli sitten kaikki semmoinen lisätapahtuma-alue, happening, joka sitten, niin kun, että jotta yleisö viihtyy, niin se on niin kun meidän toimesta sitten toteutetaan. Eli me emme siis kisa-alueeseen niinkään koske. Sitten lipunmyynti on meillä, VIP-myynti, sitten markkinointi ja viestintä silloin, kun kysymyksessä on tapahtuma, ei kilpailu. Eli kilpailun tiedottamisesta vastaa nyt esimerkiksi MotoGPn osalta niin Dorna Sports. Kumppanuukset on myöskin meillä, mutta nyt tarvii muistaa, että Dorna rajoittaa ja säätelee niitä tosi paljon, eli ei ole sattumaa, että joku tietty mainos on tietyssä kohdassa, että siinä on ihan selkeät sopimukselliset säännöt, miten näiden kumppanuuksien kanssa sitten toimitaan. Ja sitten mahdollinen expo-myynti on meidän kautta, eli kun meillä on Lahden messut yhtenä meidän brändeistä, niin tietysti meillä on sitten intressit rakentaa alueelle myös messualue. Sitten mä oon listannut, mä ajattelin, että on tärkeää alueella toimivilla, että saada oikea ihminen siihen linjoille tai langan päähän, että jos on kysyttävää tai asiaa, koska kaikkea asioita yksityiskohtaisesti ei pysty tässä webinaarissa käymään läpi, eikä varmaan ihan seuraavassakaan, niin mä ajattelin, että tulisi niin kuin kasvot ja yhteystiedot kaikkien tietoa, että kehe voi olla yhteydessä. Ja mä aloitan tästä MotoGP:stä. Eli silloin, jos asia koskee kuluttajalipun myyntiä tai sitten markkinointi- ja viestintäasioista, niin silloin vastuuhenkilö
henkilönä olen minä. Toki en tee sitä yksin, vaan yhdessä Kymiringin, mutta myöskin mun tiimin kanssa. Eli, mutta että minun voi olla asian tiimoilta yhteydessä. Lipunmyynnistä ollaan päätetty sen verran, että liput tulee myyntiin joulumyyntiin vielä, eli tässä nyt loppuvuoden aikana. Ja siinä meidän yhteistyökumppanina on lippu.fi, joka oli myöskin testiajoissa. Ja tämän lisäksi me tehdään yhteistyötä sitten tämän Dornan lipunmyyntikumppanin kanssa, joka on Platinum Monacosta, myy muun muassa Formula 1 liput. Eli tässä on niin kuin lipunmyynnin osalta meidän kumppani on lipu.fi. Ja sitten kun puhutaan VIP-myynnistä ja VIP-alueiden tuotannosta, niin siinä meillä on Heidi Salomäki, johon voi olla yhteydessä niihin liittyen. Sitten jos on kyse kisadelegaatioiden, työntekijöiden tai sidosryhmien majoituksista, niin silloin Aino Pippuri on siinä oikea henkilö. Eli nyt vielä, jos haluat tarjota kisadelegaatioille majoitusta, niin kannattaa laittaa Ainolle viestiä. Tilanne on tällä hetkellä aika hyvä, eli siellä on kivasti nyt tarpeeksi tasokasta majoituskapasiteettia tarjolla, mutta toki Aino tuossa, kun soiti hänelle, niin sanoi, että vielä voi kyllä tarjota. Että sitten tämä turistipuoli on sitten erikseen, että siihen Lahti Events ei ota kantaa, eli sitten ihan normaali kisaturisti etsii ne omat majoituspaikkansa ikään kuin sitten, miten hän normaalistikin etsisi vieraillessaan jossain ulkomaisessa tai kotimaisessa vierassa kohteessa. Eli meille kuuluu vaan sitten tämä kisadelegaatioiden ja sitten työntekijöiden ja läheisien sidosryhmien majoitukset. Mutta jos on nyt semmoisia tahoja tässä kuulolla, jotka haluaa tarjota sitä omaa majoitustaan kisadelegaatiolle esimerkiksi, niin Aino Pippuri on siinä oikea henkilö. Sitten ollaan vielä MotoGP:ssä. Ravintolapalvelut alueella me kilpailutetaan. Itse asiassa kilpailutus on parhaillaan käynnissä ja siitä hoitaa Emilia Mäki. Eli Emiliaan voi olla siinä vielä yhteydessä. Toki kannattaa ripeästi laittaa viestiä, koska tosissaan se on aika pitkällä se prosessi jo. Kuljetuspalveluista oikeastaan sen verran sanoisin, että se on niin kuin meidän vastuulla myöskin. Ja pitää muistaa, että ihan kuka tahansa ei voi tulla kisa-alueelle. Siihen tarvitaan aina erillinen lupa ja sitten me tehdään sopimukset kuljetusta tarjoavien tahojen kanssa. Eli sille ei ole vielä nyt nimetty varsinaista yhteyshenkilöä, ehkä nyt jos haluaa tarjota omaa palvelua siihen, niin Emilia Mäki voisi nyt tässä kohtaa olla oikea osoite vielä ottaa yhteyttä. Että tämän sekä sitten parkkialue vastaavan nimen annan sitten vähän myöhemmin, kun meillä on se tiedossa. Eli vastaamme myöskin parkkialueista. Meillä on suunnitteilla tämmöinen expo-alue tapahtuma-alueelle. Ja siinä sitten, jos on kiinnostusta esimerkiksi juuri omaan standin kohdalla, että haluais myydä siellä jotain, niin sitten Jonna Järvelä on oikea henkilö siinä. Ja kuten mainitsin niin kumppanimyydissä, että se on tosi tarkoin säädeltyä, niin siinä pyydän myöskin nyt toistaiseksi olemaan vielä yhteydessä meidän toimitusjohtajaan. Eli hän sitten avaa sitä siltä osin, kun sopimuksellisesti pystyy, niin sitä, että mitä mahdollisuuksia siinä on käytettävissä. Sitten MXGPn osalta, niin tässä on kolme henkilöä, jotka sitten vastaa siitä, eli heihin voi olla sitten ihan missä asioissa tahansa yhteydessä, että jos on jotain kysyttävää tai haluaa tarjota omia palvelujaan, niin esimerkiksi Jesse Kiuru vastaa sitten niihin kysymyksiin. Mutta tässä oli tämmöinen tosi tiivistetty esitys mun osuudesta, että halusin vaan tuoda vähän meidän kasvoja tässä esille, että ketä me ollaan ja mitä meille kuuluu ja kehen voi olla yhteydessä. Hyvä. Oliko kellään mitään kysymyksiä linjoilla olevilta? Minkä tyyppistä kysymystä
Mulla olisi ehkä sellainen kysymys, kerroit, että ravintolapalvelut on kilpailutettu ja muuta, mutta minkä tyyppistä palvelutarjontaa sinne ympäristöön yleisesti on jo niin kuin tulossa ja on jo niin kuin kiinnitettynä? Ja minkä tyyppiselle olisi ehkä niin kuin tarvetta, mitä te olette itse miettineet? Ehkä tämä on teille molemmille vähän niin kuin. Veikkaan, että moni yrittäjä saattaa miettiä tällaista asiaa, just, että mikä olisi tarpeellista ja mitä kaivattaisiin. Heitän paljon Petralle saman tien. Joo, no mä voin aloittaa. Eli siis toki moninaiset ruokapalvelut, että nyt riippuu sitten tietysti siitä, että puhutaanko me vipeistä vai puhutaanko me yleisöalueesta. Ja yleisöalueellakin pitää olla aika semmoista nopeasti saatavaa, eli meidän pitää varustautua siihen, että ihmisiä tulee niin paljon, että jonoja ei kerkeisi sitten syntymään. Niin se on oikeastaan se lähtökohta, että ja sitten mahdollisimman semmoista kattavaa tarjontaa myöskin esimerkiksi nyt sitten juomapuolella, että me halutaan myöskin tuoda paljon tätä Suomi-teemaa sinne esille, että nyt me odotetaan näistä kilpailutuksista nimenomaan myös ravintoloitsijoiden näkemystä siitä, että mikä se tarjonta voisi olla. Mutta että se helppous ja nopeus, mutta samalla tietysti kyllä me halutaan laatuukin satsata, että semmoisia kumppanuuksia me etsitään, jossa me saataisiin mahdollisimman kattavasti ihmisille kaikkea. Että itse asiassa yllätti Aragonissa Espanjassa se, että se oli aika rajoittunutta se ruokatarjonta niin sanotusti alueella, että panostaisin kyllä ehkä nyt meillä enempi siihen, koska päivät on aika pitkiä ja varmasti ruoka ja juoma maistuu. Kyllä. Ja siellähän oli paljon siellä Aragonissa esimerkiksi sellaisia ihmisiä, jotka oli ottanut omat eväät mukaan. Että kyllä. Joo. Siellä on ihan kaiken tasosta. Ja se, mitä viestin viejänä tuolta maailmalta haluan myös kertoa kaikille yrittäjille yhteisesti, että muistakaa se kohtuullisuus myös siinä ja se pitkäjänteisyys näissä palvelun tarjoamisissa, että ei ihan ensimmäisen vuonna lähdettäisi hinnoittelemaan sitä tuotteita niin korkealle, että kuitenkin tämä koko kisaorganisaatio kiertää ympäri maailman. Suomi on aika niin kuin kallis maa yleisesti ottaen olla ja elää ja syödä ja juoda. Mm. Ja se vielä, että jos tapahtuman ajaksi nostetaan hinnat aivan liian korkeaksi, niin siinä menee vähän se motivaatio ihan näiltä itse tiimeiltä ja muilta, että ei heidän niin kuin vuosibudjetti anna myöten sitten enää, että siinä tulee aika äkkiä sanomista, että jos hinnat karkaa ihan käsistä. Kyllä. Ja myöskin sitten se, että ne turistit, jotka tulee, niin halutaanko me ne tulevan myös ensi vuonna, että vai hinnoitellaanko tässä nyt jo ensimmäisenä vuonna sitten niin kuin, palvelut sellaiseen mittaluokkaan, että he ei tule enää ensi vuonna, että ne valitsee jonkun halvemman ja edullisemman ja maan sitten olla ja elää. Suomessa on joka tapauksessa aika niin kuin hintavaa siihen nähdä, mitä on niin kuin muualla esimerkiksi asuminen ja näin. Niin kannattaa niin kuin aina miettiä sitä pitkäjänteisyyttä siinä, että onko se kerralla rysäyttää ja sitten niin kuin ensi vuonna ihmetellään, että kun välttämättä ketään ei enää tuu vai onko se, että tehdään se ensimmäinen vaikutus siinä, että kaikilla on tavallaan niin kuin mahdollisuus tulla myös ensi kerralla. Niinpä. Et meillä on kuitenkin se 5 vuoden sopimus tästä MotoGP:stä ja MXGP:stäkin 3 vuoden sopimus tällä hetkellä, että jatkuma on niin kuin tiedossa, että ei tämä ole mikään yhden tapahtuman niin kuin kertarysäys. Sepä se. Joo, eikä tavallaan pitkäksi aikaa. Ja tapahtumatuottamisen näkökulmasta näin isoa tapahtumaa ei ole myöskään taloudellisesti järkevä tuottaa vain kerran. Eli aina niistä ensimmäisistä kerrosta opitaan ja sitten ehkä se sellainen kustannustehokas ajattelu, niin se kehittyy siinä, kun sitä tapahtumaa tehdään useamman kerran. Joo, täytyy muistaa, että kaikki tehdään ensimmäistä kertaa, että esimerkiksi tämäkin tapahtuma, että meillä on tosi paljon oppia tullut ja apua sieltä Espanjan päästä Dornalta ja muilta ratayhtiöiltä kyllä, että se on niin kuin käytössä ja osaamista löytyy tämän moottoriurheilun saralta kyllä ihan niin kuin, mutta kaikki tehdään silti ensimmäistä kertaa ja tämä on niin iso kokonaisuus kaikkinensa, että kyllä tämä niin kuin vaatii vähän kärsivällisyyttä niin meiltä itseltä kuin kaikilta muiltakin, että saadaan aina hommat toimimaan ja joka asiasta yritetään ainakin ottaa oppia ja mennä sitten paremmin ensi vuonna eteenpäin. Sepä se.
Kaikesta aina opitaan ja jossain taas ensimmäinen kerta kuitenkin aina tulee vastaan kaikessa asiassa, että siitä pitää mennä yli ja sitten aina ollaan viisaampia sen jälkeen. Ja vastauksia ei luonnollisesti, kun ei ole kokemusta vielä tällaisesta niin kuin kokonaisuudesta, niin ei ole vastauksiakaan ihan kaikkeen. Että meillä on aika monta kuitenkin semmoista asiaa, mihin meillä ei ole vastauksia, että ymmärtää myös niitä yrittäjiä, jotka pyörii nyt siellä ihmetellen, että mitenhän tähän pitäisi suhtautua, niin, niin rohkeasti vaan yrittämään. Että. Kyllä. Eihän siitä mitään häviäkään voisi kuvitella näin, että on kuitenkin sellainen mahdollisuus jo pelkästään, että siinä on sellaista asiakaskuntaa jo niin tarjolla, että kannattaa ehdottomasti vähänkin mietityttää, niin kokeilla kepillä jäätä. Niin, ja aloittaa vaikka vähän pienemmästä tänä vuonna ja sitten miettii, että mitkä on niin potentiaalia ensi vuonna. Jo jotain. Näkee vähän, että mistä on kysymys. Kyllä. Rohkeasti vaan kaikki mukaan ja miettimään näitä hyviä liiketoimintaideoita sinne, tai voisi omia palveluita tuoda sinne jollain keinolla. Ja nimenomaan nämä ympäristöalueet ja ympäristökaupungit, niin nehän on ne alueet, mihin ne ihmiset kerääntyy sitten sen tapahtuman jälkeen, että kyllä siellä niin kuin ne palvelut pitää olla ja kivijalkaliikkeet kunnossa ja myös sitten sen sosiaalisen median ja verkon niin kuin valmiudet sitten tiedottaa ja palvella niitä asiakkaita. Sepä juuri se. Hyvä. Hei, kiitos Petra ihan älyttömän paljon. Aika nopealla aikataululla onnistuit tulla mukaan. Ihan mahtava juttu. Ja kiitos Janita ihan älyttömän paljon. Kiitos teille kaikille, ketkä pääsitte osallistumaan. Jatketaan tästä iloisesti perjantain viettämistä ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Kuin myös mun puolesta. Että kiitos, kun olitte mukana ja toivottavasti jaksoitte kuunnella. Paljon on vielä kerrottavaa, mutta toivottavasti pintaraapasu tuli tässä selväksi. Niin ja jos tuli sellainen olo, että kaipaa lisää jotain, että jotain jäi puuttumaan, niin ehdottomasti voidaan järjestää uudestaankin Janitan kanssa, että pureudutaan vähän syvemmälle, vaikka sitten toisessa webinaarista voidaan sopia toinenkin aamukahvisetti jossain kohtaa, jos tuntuu siltä. Yes. Hyvä, kiitos kaikille. Kiitos.